turvotusta ja kiivaa. Kaikkien tyttöjen hameen alta löytyy leivos. Toisilla torrattu, toisilla pipari. Kaikkien tyttöjen hameen alta löytyy leivos. Toisilla se on donitsi. Onko vaaleella tytöllä sitten vaalea pipari? Tuokaa eteeni, vaalea nainen. Missä on se vaalea nainen kun tarvitaan? Piparin muoto pitäis tarkistaa ja väri samalla. Jos ei naista sitten löydy, aletaan kertsiin. Mitä lumen? Nyt tähän lauseeseen. Kaikkien tyttöjen hameen alta löytyy leivos. Toisilla torrettu, toisilla pipari. Kaikkien tyttöjen hameen alta löytyy leivos. Toisilla se on, toisilla se on, toisilla se on doni. Onko mitään tapaa selvittää sitä tosiasiaa, mikä sitten löytyy tytöltä hameen alta? Okei, jos ongelmana on se, että jalassa housut. Okei, se on säilytystekninen ratkaisu. Mulle on aivan sama, mitenkä pipajas piilotaan. Mutta muista, väliajalla leipoimassa. Kaikkien tyttöjen hameen alta löytyy leivos. Hey, come on, come on! Everybody! Hey, come on, everybody! Kaikkien tyttöjen hameen alta löytyy leivos. Toisilla se on domi. Onko siellä donitsi vai onko se no yks on tapa selvittää. Kaade mun maa! Kaikkien tyttöjen hameen alla löytyy leivos. Toisilla torrattu, toisilla pipari. Kaikkien tyttöjen hameen alta löytyy leivos. Toisilla se on, toisilla se on, toisilla se on doni. Saattaa olla perjantai